Ohjelmistoalan yritykset Oulun seudulla etsivät uusia osaajia riveihinsä. Jos sinulla on alalta koulutusta tai kokemusta ja etsit seuraavaa askelta urallesi, niin olet oikeassa paikassa. Tässä Job Corner Studiossa esittelemme nimittäin Coded AI Academy rekrykoulutuksen. Tervetuloa mukaan! Tervetuloa mukaan studioon Valtteri Uusitalo Saraselta. Kiitoksia. Eli Coded AI, koodausta ja tekoälyä. Kerro vähän, miten nämä kaksi asiaa linkittyy toisiinsa? Kyllä. No nykypäivänä, kun tuo tekoäly on semmoinen kuuma sana kaikkien huulilla, niin meidän esimerkiksi koulutuksessa käydään läpi, että miten asia X ja Y tehdään tehokkaammin tekoälyn avulla, mikä on GDPR-turvallista. Esimerkiksi jos sieltä otetaan vaikka koodia tekoälystä, niin pitää tietenkin osata sitä koodausta, että osaat lukea niitä rivejä, niin käydään vähän tämmöisiä aiheita siellä niin kuin läpi. Ja kyseessä on rekrykoulutus, eli noin 4 kuukautta on tämä koulutusohjelman pituus. Siellä opitaan uutta, syvennetään tietoja ja ehkä just päivitetään niitä omia tietoja. Koulutuspäivät on siis Sarasen kouluttamia, mutta sitten suurin osa tästä oppimisesta tapahtuu yhteistyöyrityksissä, niin kerro vähän tästä. Kyllä, eli meillä on tässä 14 yrityspaikkaa ja hyvin erilaisia paikkoja on eri tasoisille hakijoille, että osin ehkä odotetaan jonkin verran jo kokemusta ja ymmärrystä asioista, kun toisiin sopii ihan vasta valmistunut tai alan vaihtaja tai alalle tuleva, että tietenkin se on suuri osa siitä oppimisesta aina tapahtuu siellä varsinaisissa työtehtävissä. Ja tavallaan se koulutus on siinä tukena ymmärtämään niitä taustajuttuja sitten, että se on vähän niin kuin itsenään semmoisena kirsikkana kakun päälle, että mitä voi sitten tuoda lisää osaamista sinne yritykseen. Ja tarkoituksena olisi sitten koulutusohjelman jälkeen työllistyä siihen yritykseen. Kyllä, eli tässä etsitään potentiaalia. Sun ei vielä tarvitse olla se yksisarvinen tai täyttää edes niitä rekrytointikriteerejä, vaan tässä on tärkeintä, että sulla on oikeat kiinnostuksen kohteet ja esimerkiksi harrastukset ja ehkä se pääjuttu, että sua kiinnostaa työllistyä tämmöisten juttujen pariin, että se motivaatio hyvin pitkälti ratkaisee tässä. Ollaan tiedostettu yrityksessä, että suoraan semmoisia henkilöitä, mitä halutaan rekrytoida, ei ole vapailla markkinoilla ja ollaan valmiita kouluttamaan heitä, ottamaan rauhallinen startti, mihin tämä on niin kuin tosi hyvä. Eli tämä on semmoinen aika vahva jalka oven väliin. Kyllä, juuri näin voisi sanoa. No te olette aikaisemminkin järjestänyt vastaavanlaisia koulutuksia, niin kuin hyvin tässä rekrytoinneissa sitten onnistutaan? Kyllä. Jos pidemmältä aikaväliltä katsoo, että meillä on 30 vuotta näitä ollut, niin aika semmoinen pitkä yleinen niin kuin työllistymisprosentti meillä on ollut 80 luokkaa, että aina saattaa joskus tilanne muuttua yrityksellä tai hakijalla, sitä ei koskaan tiedä, että samat lainalaisuudet pätee kuin rekrytoinneissakin. Niin. No sanoit, että siellä on 14 yritystä on nyt tulossa mukaan. Kyllä. Osa teillä on jo tiedossa, ketä siellä on, niin kerro vähän tästä, että minkälaisia osaajia siellä nyt haetaan? Kyllä. Esimerkiksi meillä on Netox Oy etsimässä tietoturvavalvomotyöhön IT-asiantuntijoita. Tähän voisi olla sopiva tausta, jos olet kiinnostunut asiakaspalvelusta sekä IT-tuen tehtävistä, niin voisi olla tosi hyvä väylä, että nämä jutut kiinnostaa. Sitten esimerkiksi Kubonga Oy etsii meiltä back-end- tai mobiilipuolen devaajaa. Etenkin jos koodikielet Flutter tai Angular on tuttuja, voi olla todella niin kuin hyvä lähtökohta, tai jos kiinnostaa oppia näitä. Ja sitten jos vaikka kiinnostaa datan puolesta työskentelyä ja olet matemaattinen ja tämmöiset niin kuin algoritmien pyörittelyt on semmoinen niin kuin kiinnostava juttu, niin sitten analyysiverstas etsii data engineeria, että missä voisi olla tämmöistä jutusta niin kuin tosi paljon hyötyä. Että eli on tosi monipuolista. Hyvin erilaisia, niin kuin sanoin. Että ja teidän tuolta verkkosivuilta löytyy sitten noita yrityksiä ja rooleja, mitä he etsii, niin voi vähän sieltäkin katsoa, että mikä kiinnostaa. Kyllä, sieltä näkee aina niin kuin position nimikkeen alustavasti ja sitten työpaikkailmoituksen, että nekin saattaa monesti muuttua, kun sieltä mennään varsinaiseen haastatteluun, että se on tietenkin alustava näkemys, mitä haetaan, mutta sitten se saattaa aina sitten olla selkeämpi, kun käy siellä paikan päällä ja Kyllä. jutella molemmin puolin, että mitä kiinnostaa ja mitä on annettavaa. Niin, eli ei haeta johonkin, niin kuin, että minä nyt haen vain tätä, vaan siinä vähän nyt sitten katsotaan molemmin puolin, että se hakija ja yritys löytää niin kuin sopivat matchit sieltä. Että voi olla, että hoksaattekin, että hei, sä ehkä sopisitkin tähän yritykseen. Kyllä, juuri näin. Että sehän on tänä päivänä haastattelut on oikeastaan pitkälti niin molemmin puolista arviointia ja keskustelua ja vähän niin kuin päiden yhteenlyömistä, että niin kuin, minkälainen positio tästä voisi sitten räätälöityä. Kyllä. No hei, tästä me päästään hienosti hakukriteereihin, eli koska tämä on työvoimakoulutusta, niin se on suunnattu työttömille tai työttömyysuhan alaisille, eli vaikkapa lomautetuillekin käy. Ja Oulun seudun työllisyysalueella nyt toimitaan. Jotain taustaa tosiaan sieltä ohjelmistojen parista pitäisi olla, mutta aika laajasti niin kun voi olla hyvin erilaista, niin pystytkö jotenkin avaamaan sitä, että millä taustalla uskaltaa hakea mukaan?
Kyllä. Mä näkisin, että se on tärkein, että sua kiinnostaa ICT-alan työmahdollisuudet. Oikeastaan se on niin kuin tärkein, että hakukriteereihin, jos mennään, että oot työnhakijana, oot korkeakoulutettu ja Oulun työllisyysalueelta oot hakemassa paikkaa, niin ne on tavallaan kun täyttyy, niin se on mun mielestä tärkein se motivaatio, että ICT-alan mahdollisuudet kiinnostaa, että voi olla vaikka ihan asiakaspalvelumielessä, voi olla koodausmielessä tai just niin kuin siellä on hurumykkit näitä positioita erilaisia, niin se on ehkä se tärkein, mutta se on tosi hyvä, että jos on niin kuin vaikka harrastusten kautta tullut jotakin esimerkkinä koodaamista tai sitä datan pyörittelyä tai asiakaspalvelua tai muuta, niin näistä on aina niin kuin tosi paljon etua tietenkin sitten, että pääsee nopeammin sitten aloittamaan. Kyllä. Ja kannattaa siis avata siellä hakemuksessa sit sitä omaa osaamista ja taustaa, niin sitä helpompaa on sitten teidän siellä tehdä mätsäystä. Kyllä, ja ehdottomasti mitä konkreettisemmin voit avata, niin sitä parempi, että jos olet tullut jossakin projektissa mukana, että mikä sun kontribuutio on ollut tässä ja tuossa, niin avaa ehkä niin kuin meille sitä kaikista parhaiten, että mahdollisimman konkreettisella tasolla. Mä aina sanon, että vähän niin kuin selittäisit isovanhemmalle että miten olette tehnyt tätä koodausprojektia vaikka eteenpäin tai muuta. Ihan esimerkkinä. Kyllä. No miten sitten kielitaito? Koulutus on suomeksi. Joo, lähtökohtaisesti koulutus käydään suomeksi, että jotakin paikkaa saattaa olla, että työkielenä on sitten englanti, että toivotaan joissakin molempien kielen osaamista, mutta koulutuksen puolesta on suomen kieli. Niin koodaat ehkä pakostakin näitä englanninkielisiä termejä vähän osaa. Kyllä. No tuossa tuli noita tavallaan kriteerejä, mutta kenelle tai minkälaiseen tilanteeseen ajattelisit, että tämä koulutus voisi olla hyvä? Jos olet esimerkiksi vasta valmistunut, niin tämä voi olla tosi hyvä väylä ottaa rauhallinen startti yrityksessä. Toisaalta, jos sulla on vähän kokemusta, vaikka koodauksesta ja haluat siirtyä datan parin työskentelyyn, niin voi olla tosi hyvä väylä tehdä semmoinen siirtymä. Tai sitten ihan alanvaihtaja. Olet tehnyt vaikka ihan sanotaanko hoitoalalla työtä ja haluat siirtyä ICT-alalle, niin voi olla tosi hyvä väylä siinäkin. Että No tuossa vähän puhuitkin siitä, että motivaatiota tietysti täytyy olla kunnossa, niin kuinka vaativa koulutus tämä on? Jos lähdetään purkamaan siitä, että kun on tosi monentasoisia yrityspaikkoja ja sitten kun siinä on vielä päällä se 15 koulutuspäivää, niin näissäkin on huomioitu se, että siellä saattaa olla niin kuin tosi moniammatillinen ja eri kokemuksella määrittynyt ryhmä, että kaikille on niin kuin otettu huomioon, että on sitä haastetta, että myös niille kaikista kokeneimmille, mutta myös, että ei ole liikaa kaikista sitten nuorimmille. Että kyllä mä sanoisin, että se on aika fyysinen setti tämä koko 4 kuukautta tietenkin. Ihan niin kuin työssäkin aloittaa, niin se on aina paljon informaatiota tulee, että kyllä siinä niin kuin motivaatio työllistyä on se kaikista tärkeä, että sillä pääsee pitkälle. Mutta tosiaan vähän räätälöitte sitä koulutusta sen mukaan, että minkä tasoista porukkaa siellä on ja mihin nyt sitten kukakin haluaa suuntautua. Kyllä. No hei, tästä on hyvä jatkaa vielä loppupuheenvuoroon, eli saat vielä loppuun tiivistää ja kerrata, kenelle ja miksi tämä koulutus? Jos olet työnhakijana, olet korkeakoulutettu Oulun työllisyysalueelta ja olet kiinnostunut ICT-alan työmahdollisuuksista, niin tästä voi löytyä sulle tosi pitkäaikainen työpaikka. Hyvä ponnahduslauta sinne työelämään. Kyllä. Nyt jos kiinnostuit tästä koulutuksesta, niin muista keskustella omavalmentajasi kanssa ennen koulutukseen hakeutumista. Tuo koulutus löytyy Työmarkkinatorilta joko nimellä tai koulutusnumerolla hakemalla ja myös tämän videon tiedoista löytyy suora linkki koulutushakemukseen. Ja muista tehdä tuo hakemus 2-osaisena, eli sinne Työmarkkinatorille tehdään oma hakemus oma asioinnissa ja sitten myös Sarasen rekrytointijärjestelmään oma hakemus. Ja tosiaan kannattaa tehdä huolella nuo hakemukset, sillä niiden perusteella sitten pääsee eteenpäin haussa ja lähdetään sitä omaa yhteistyöyritystä etsimään. Mutta ohjeet löytyy sieltä koulutusilmoituksesta. Hei Valtteri, kiitos kun tulit kertoa meille tästä koulutuksesta. Paljon kiitoksia. Ja kiitos myös teille katsojille, kun olitte mukana. Nyt sitten vain hakemuksia tekemään.